Tässä lapset ajaa Cars-autoradalla. Pientä luovuutta autossa. Sitä on tehty kuorma-auto, limutylkistä tehty kansi. Kissa menee perässä. Pysäytätkö Leevi hetkeksi, nähdään kun siellä on kissa. Lähde ajamaan. Onko teippiä renkaissa? On. Miksi renkaissa on teippiä? Siksi, että se sutisi. Miksi pitää kissa olla perässä? Siksi, että se kuolee. Kuolee? Miksi se pitää kuolla? Siksi, kun se on tyhmä. Tuo on aika rankkaa. Älä oikeesti tee noin. Ethän. Miksi? Ei.